onhan se niinku ihan siis sellainen asia, että ei ehkä ymmärrä, että kaikilla ihmisillä ei ole mahdollisuutta kokea sitä. Et itsellehän se on varmaan vähän itsestäänselvyys, että meillä on niinku meidän yhteinen huone, missä me 25 pelaajaa hengailee niinku joka päivä. Et sinne saa tulla niinku omana ittenään niin niinku huonoina päivinä kuin hyvinä päivinä, niin siellä on ihmiset on valmiita ottaa sut vastaan ja ymmärtää ja kuuntelee sua.